警告！芬兰乌戈尔加工。Joo, moi! No niin. Tässä jaksossa tehdään parikin asiaa, mutta ekana me porataan vähän reikiä kuulolla. Joo. Jos te ihmettelitte musiikkia tuossa alussa ja noita animaatioita ja niin edelleen, että komipa oli kiinalaisia. No, nehän on. Joo, mä oon nyt pitänyt sellaista tehnyt niin, että tässä jokaisen videon alussa on tommonen animaatio, jossa on sitten joku tietyn maan kulttuuria vähän esillä. Ja sitten pitkin tätä videoa niin on sitten kyseisen maan kulttuurista peräisin olevaa musiikkia. Eli se on tämmöstä, koska se on tämmöstä kansanmusiikkia, niin siinä ei pitäisi olla mitään copyright-ongelmia. Tosin Googlehan saattaa väittää, niin kuin nyt viimeksi teki, niin toista tuhatta vuotta sitten sävellettyä sävelmää, niin väitti sitä, niin, että se on Sony-korporaation omaisuutta. No, ei nyt ihan. Joo. Oli miten oli, niin tällä kertaa on siis kysymys kiinalaisesta kulttuurista ja kiinalaisesta musiikista, joka mun mielestä on aika hienoa. Joo, ja vielä semmonen juttu, että mä oon soittanut nää itse. Eli sekin osaltaan edesauttaa näitä copyright-ongelmien ratkomista, että jos Google lähtee etsimään näitä, että kenes esittävä tämä on, niin ei pitäisi löytyä yhtään mitään. Joo. Ja sit mä voin vakuuttaa, että yhtään kissaa ei tapettu tänään, kun tehtiin tätä musiikkia. Ja nyt niitä kuulolaakeja kuuluu. No niin, homman nimi olisi nyt se, että kohta porataan reikä kuulalaakerin kuulaan. Mä teen sen tässä ihan tavallisessa pylväsporakoneessa. Tässä on tää ruustuukki. Mutta tässä on semmonen fiksu piirre, että täällä on tämmönen, mä oon joskus porannut tähän tämmösen tai jyrsinyt tähän leukaan tämmösen loven. No tää lovi on, tässä on tämmönen 90 asteen ihan normaali lovi, mutta sit siinä on tuollainen pyöreä alas, menee tuosta reunaa pitkin. Niin, että kun mä otan tämmöiset pinsetit, jolloin mä saan helposti käsillä sinne sen, niin tämä kuula asettuu aika hyvin siihen. Ja joo, okei, mä kiristän tämän tosi tiukkaan tästä nyt. Ja tätä ei sitten parane mennä tekemään semmosessa ruuvipuristimessa, joiden leuat ei kärsi, että niihin jää jälkiä. Tästä jää jälki tähän leukaan ja kuin myös tuohon jonkinnäköinen jälki. Tämmöistä kuulaa, kun lähtee puristelemaan. Okei, no nyt me halutaan tähän tehdä ensin, niinku, sehän on pyöreä tuo pinta, tämä. Ja nyt se pitäisi saada, siihen pitäisi saada semmoinen lituskaosuus, semmoinen tasainen osuus. Joten mä laitan siihen vähän väriä. Kas noin. Ja sit nyt, vaikka tää on pylväsporakone, mutta tää on nyt aika poikkeuksellisen tukeva. Tällä pystyy jossain määrin jyrsimään. Joo, ja mä oon aika ylös nostanut tämän pöydän niin, että tätä pinolia ei joudu kovin pitkällä pitämään.
Katsotaan nyt. Ei noin päin kuin noin päin. Tarkoitus olisi niinku koskettaa sitä. No täältähän mä näen. Nyt se on keskellä. No johan nyt on. No? Nyt se koskettaa. Siihen ei mitään hirmu isoa länttiä tarvitse tulla. Joo, tää on aika terävä jyrsinpuuta. Se on sit siinä. Siinä on nyt riittävän paljon tasasta. Se ei ole varmaan kuin 3 milliä halkasijaltaan semmonen pieni alue tuolla noin. Joten tää jyrsin teki tehtävänsä. No seuraavaksi siihen pitää nyt sitten porata pieni reikä. Ja se on tämän kokoinen. Tää on 2,5 milliä ehkä. Ja tämäkin, jos se niin syvälle kun se vaan menee sinne. No. Ja nyt tarvitaan sen verran hyvät suojalasit tai jotain lasit, että mä näen. Noi suojalasit ei suurenna mitään. Mun täytyy... Missäs mun? Tossa. Täytyy nyt sitten asemoida se ihan tarkasti siihen keskelle. Okei. Tää on aika helppo nyt, kun se on siinä. Sitten laitetaan terä noin päin. Ja katsotaan tältä toista suunnasta. Se olikin pahasti pielessä. Nyt se on osa puileen keskellä. Nyt sit vaan porataan reikä. Katsotaan ensin mitä sinne. Tässä on tämmöiset vähän hitaanlaiset nämä kierrokset nyt kyllä, että kyllähän se poraa näköjään. Tässä on montaa koulukuntaa, että pitäisikö tätä kairata isolla kierroksella vai mitä. Varmaan aika isolla olisi hyvä. Nyt siinä on jo tommonen ihan mukava monttu. Nyt se ei enää. Mä nostan vähän kierroksia. Periaatteessa tää pitäisi kai aika hurjilla kierroksella porata tämmönen. Niin menee kuulkaa nätisti tämmöseen. No sehän rupes nakittaa siinä. Se on jo vähän mennyt sinne. No niin, nyt. No niin. Se on pehmeä sisältö tää kuule. Oikeesti niinku todella pehmeä. No se on hyvä juttu, ettei se ole kuin pelkästään toi ulkokuori kova. Kuinkahan syvän reijän siihen nyt pitäisi tehdä? No nyt se on siellä toisella reunalla. Se tietää siitä, että se muuttuu taas kovaksi. Mä en viitti tosta eteenpäin vissiin sitä kauhean paljon. Katsotaan kuin syvä se reikä on. No. Se on ihan riittävän syvä. Okei. Siihen tuli nyt ihan nätti reikä. Ja se loppureikä pitää olla 5 millinen. Tässä on 5 millinen kovametallipora. Ja siitä laitetaan siihen nyt semmonen.
Tää onkin sitten vähän eri juttu nyt. Sitten tää on, musta tuntuu, että tätä pitää ajaa aika hiljaa. Katsotaan. Et saadaan se sitä kovasta osasta läpi. Ai että pitää paha ääntä. Noniin, se meni läpi siis. Siinä. Ei se tän kummempi operaatio ole. Eli nyt siinä on 5 millin reikä kuulolaakerissa. Tuohon on helppo laittaa nyt kun tämähän tulee siihen tukevaan heittokellon pitimeen, niin, tai mittakello, heittokello, mikälikin. Niin onpa se nyt sitten olevinaan tiukka. No niin. Ja nämä pinsetit on erinomaiset tässä hommassa. Siinä se on. Siinä on reikä. Ja vielä ihan nätti reikä. Ei ole täysin keskellä, mutta tää on niinku vähän kans semmonen, se ei ole mikään hirmu juttu, jos se on pikkasen, en mä tiedä näkyykö se sinne kameraan, mutta jos näkyy, niin näkyy. Eli tää ei ole ihan täysin keskellä. Tai suoraan läpi. Se on vähän monesta asiasta kiinni, että miten nyt sattuu menemään. No, mutta siinä on ensimmäinen. Mä voisin tehdä sille huimille vielä toisenkin, niin jos sattuu, että tää eka ei miellytä, niin sitten on toinen samanlainen, joka ei myöskään miellytä. Okei. No, mutta tällä tavalla saa reijän kuulolaakeriin. Eli vielä kerran, ekana järisitään tasanne siihen, ettei porat vaeltele. Siihenhän ei pysty mitenkään tekemään niin kuin semmoista pientä pistettä, mistä lähtisi liikkeelle. Et se on valitettavasti, se on oltava sitten tukeva sen porakone. Et jos on semmoinen laite kuin porakoneen jyrsin, niin se on erinomainen tässä. Toi mun jyrsin on huono kun siinä ei ole pinolia. Ja sen takia tämä vaatii aika paljon herkkyyttä, että koska tämmöinen näin pieni terä, niin tämän painaa herkästi pilalle. Joo, eli siihen tarvitaan jyrsin, sitten siihen tarvitaan sellainen sopivan kokoinen pieni terä, jolla tehdään alkureikä, ja sitten tämmöinen vähän isompi, ei näin tylsä kuin tämä on. Mä itse terotin tämän ja näköjään ei ollut ihan, vähän on terotukset mennyt pieleen. No, täytyy kokeilla, jos saisi siihen paremman terotuksen aikaan. Selvä, tämä oli tämä kuulahomma tässä. Päivän työstö tehty. Yeah. Pari kuulaa huimille tanskaa. Joo, se ihan hyviä kuulolaakerin kuulia, mutta kun niihin pitäisi tehdä reikä, niin se ei aina ole ihan easy peasy. Siinä joutuu kyllä duunaamaan, että ne saa hyvin ne reijät tehtyä. Olisiko ne voinut tietysti pehmentää? No, mutta tässä on nyt seuraavana vuorossa sitten. Se liittyy tähän mun tilaajien lukumäärään ja nyt on vuorossa siis edelleenkin on se 1957 tilaajaa. Se kun ylittyy, niin täällä lähtee 2 laitetta. Ja nyt seuraavaksi mä esittelen, että mitä nämä 2 laitetta on. Ne on tuossa on 1 ja katsotaan mikä se vehje on. Ja joo, no siihen tulee tommonen mun itse tekemä vehjen mukaan sitten. Jolla voi heittää niin sanotusti vesimukaan. Okei, katsotaan sitä.
Niin. Ja sitten se vehe, joka nyt 2 saa, niin on tämmönen. Joo, mä peitin tosta ton merkin, mä en nimittäin halua mainostaa kyseistä merkkiä. Se ei ole kuitenkin, tää on kuitenkin ihan halpis laite, että ei mitään sen kummempaa. Ja mä epäilen, että näillä on sama kiinalainen valmistaja joka tapauksessa. Okei. Ja no, tää on itse asiassa vatupassi, mutta tää on sikäli spesiaali, että tämän pystyy nollaamaan. Eli se menee tuosta päälle. Ja nyt jos se on vaikka tuossa tuommoisessa hassussa asennossa, niin mähän voin tosta kun painaa, niin se nollaa itsensä tuohon asentoon. Tarkoittaa sitä, että se on nyt niinku suhteessa tähän asentoon nämä kulmat. Tässä on tietysti pidettävä huoli siitä, että ettei tämä ole vinossa mitenkään, vaan että tämä olisi kohtuullisen suorassa noin niinku, sitä mitattavaa linjaa vasten. Ja niin kuin huomaatte, niin tuo lukuhan muuttui saman tien. Siinä on nyt se arvo, mikä siinä on niin kuin hänen mielestä absoluuttinen arvo. Ja otetaan nyt se nollattu arvo siihen. Eli nyt voidaan tää voi esimerkiksi, noin, nyt tää on niinku 30 astetta suurin piirtein niinku siihen edelliseen asteeseen paikkaan nähden tää kulma. No, tällä voi keksiä vaikka mitä mielenkiintoisia käyttöjä. Tätä voi käyttää esimerkiksi sen teräkorkeuden asetteluvehkeen kanssa. Eli taas on toinen näistä pulikoista, mitä mä tein. Ja tässä on nyt tää karmea pakka. Mä en rupea tätä pakkaa laittamaan, mutta tää napsahtaa tohon päälle näin. Ja tämän jälkeen tällä voi sen terän asennon säätää. Ja tietenkin ennen kuin lähtee säätämään, niin tää on nollattava tätä sorvin petiä vastaan. Että jos sorvi on kallellaan johonkin suuntaan. Tää on aika tarkka, yllättävänkin tarkka tämä. Mä en tiedä, onko toi viimeinen desimaali ihan paikkansa pitävä. Mahdollisesti ei. Mutta kuitenkin, kyllä se jo 10 aasteenkin tarkkuus on ihan riittävä tämmöiseen mittaamiseen. Joten tämän avulla saa terät suoraan pyöreissä kappaleissa. Okei. Ja tää on mun mielestä aika hemmetin kätevän kokonen. Siellä on magneetti pohjassa, että sen se pysyy aika hyvin paikallaan. Ja tässä on myöskin sellainen, että jos tää on liikaa kallellaan, niin tää jossain vaiheessa sanoo R. eli se tietää, että nyt ei muuten mittaukset enää onnistu. No, ei se tarvi noinkaan paljon olla. Se riittää hyvin pieni kallistus siihen, että ne mittaukset ei pidä enää kutiaan. Ja samoin, jos tää on tässä tällä tavalla vähän vinossa näin, niin myöskin silloin ne mittaukset ei pidä enää kutiaan. Joo, eli näitä on nyt sitten luvassa 2. En mä tiedä, onko ne nyt niin sen onnellisempia kuin kaikki muutkaan. Mutta 2 onnelliselle, jotka arvaa sen yhden työkappaleen, jonka mä tein. Se on tai tietää sen. No, mä tiedän, yksi henkilö tietää sen painon. Ja se olen minä. Sitten toinen voi mitata sen, ja se on Juhan, jolle mä sen kappaleen tein. Ja se on vaan nyt jo niin hyvin sillä Pedersenin jyrsimessä kiinni, että mä en usko, että se viittii kaivaa sitä ulos sieltä ja punnita sitä. Mä laitan tuohon kuvan siitä punnitustapahtumasta, mutta mä yritän mustata sen numeron siitä niin, ettei sitä, tai laittaa siihen jotain sellaista, mikä ei voi pitää mitenkään paikkansa. Joo, okei. Eli 2 tarkimmin oikeaan osunutta. Ja ne voi lähettää ne vastaukset, ne voi laittaa tuohon kommentteihin tuohon alle. Se on 1. Sitä voi muut vähän rapsutella päätä ja ajatella, että onkohan tuo oikein. Ja asiaa parantaa, eli tässä on niinku se, että
tässä ei tarvitse olla sen kaveri, joka nää saa, niin ei tarvitse olla tilaaja. Mä en pyri tällä niinku ollenkaan tilaajamääriä lisäämään. Se on ihan, mä en ole mikään tilaajafani siinä mielessä, että pääasia, että on olemassa joukko ihmisiä, jotka nauttii näistä videoista ja that's it. Ehkä niitä joskus tulee olemaan lisää, joskus ei. Sitä ei tiedä. Ja se kuitenkin, vaikka tämä merkki on piilossa, niin tämä ei ole nyt kuitenkaan ihan mikään hinkuvinku intialainen, että saksalainen merkki, mahdollisesti laatu ja laatu, saksalainen merkki, joka ihan semmoinen pätevän oloinen laite. Ja mä laitoin pariston tänne, niin mä huomasin myös semmoisen asian tästä, että täällä on näiden ruuvien alla, näin suinkaan menee muoviin kiinni, vaan siellä on noin messinki-insertit tähän muoviin valettu niin, että jotain pitkäikäisyyttä. Mä en tiedä, miten kauan tässä kestää patterit, oletettavasti kohtuullisen kauan, kunhan vaan muistaa laittaa sen pois päältä. Et se on yksi. Ja sitten tämähän säilyy, tätä voi pitää sorvissa ihan missä vaan. Oi, nyt se meni päälle. Tämä meneekin näköjään aika helposti vahingossa päälle. Aha. No. Joo, eli tämmöset. Selvä. Tää oli tämä laite, joka siis näitä lähtee 2 kappaletta tästä, kunhan 1957, siis 1957 tilaajaa on tullut täyteen. Nyt siellä on jotain 1936 tai jotain vastaavaa, että siitä ei ole nyt kauhean pitkä matka. Joo, mutta joku raja sentään. Tai mitä helkkaria. 2, jotka on arvannut oikein, ihan sama mitä ne tilaajamäärät on. Eli 2, jotka tietää tämän nyt, riippumatta siitä mitä siellä niitä tilaajia on, niin saa tämän. Mutta se paino on, joku pitää olla. Mä voisin toki arpoakin tän, mutta mun mielestä se on niin tautisen typerää. No on se vähän arpomista tuon painokin kanssa, mutta ainakin se menee se on reilu peli. Joo. Selvä. Semmoinen vatupassi. Eli joo. No, seuraavaksi katsotaan. Tää nyt on vähän tämmönen kaikkea kaikille. Seuraavaksi katsotaan semmoista kuvioa, joka ei ole ihan itsestään selvä. Mä tiedän, että netistähän löytyy tämmösiä videoita, jotka käsittelee näitä AutoCADia ja muita CADia, eli Computer Aided Design softia, niin niitä käsitellään siitä näkökulmasta, mihin ne alun perin on tarkoitettu. Mutta tällä kertaa tulee pätkä asiaa, joka on tarkoitettu, että miten tehdään animaatioita ja illustraatioita, eli siis miten joku esine, jos haluan vaikka mä oon tehnyt esimerkiksi yhden mallintanut tämän ruustuukin, niin mä mallinsin siinä. Samoin muistaakseni yhden siniviivaimen mä tallensin ja haiverin on tainnut ja siellä on erinäisiä asioita, mitä mä oon mallintanut ja miten ne tehdään. Ja tässä käytetään yhtään tiettyä softaa ja miten sillä tehdään asiat, miten ne viedään eteenpäin sitten tonne animointimaailmaan. Joo, mä en nyt käytä, tämä ei ole mikään tutoriaali, opetusvideo siitä, että miten tätä softaa, joka nyt sitten on FreeCAD, niin miten sitä käytetään, se ei ole se, vaan se, että miten sillä miten siitä hoidetaan asiat perille asti sinne animointimaailmaan.
Se on nyt tämä juju tässä, jota ei kyllä sitä mun mielestä tosiaankaan näy ole esitelty siellä netissä. Se on hyvin pinnallisesti käsitelty ja mun mielestä tässä olisi nyt mahdollisuus pistää paremmaksi, aika paljon paremmaksi. Joten nyt istahdetaan vähäksi aikaa tietokoneen. Jep. No niin, tässä olisi nyt tarkoitus tehdä semmoinen yksinkertainen mallinnus. Ja sitä varten mä nyt käynnistän tässä tämmöisen screen capturen. Lähti väärä screen capture päälle. Mitäs varten se tonne meni? Perskeessä. No, jos nyt lähtis oikea screen, no ei. Näin. Eli nyt meillä on tässä tyhjä screen ja mä oon hakenut netistä tällaisen kuvan tänne. Siis tarkoitus on, että mä tehdään nyt vaan yksinkertainen mallinnus, esimerkki yksinkertaisesta mallinnuksesta. Ja tässä mä teen ihan autorenkaan. Eli tässä on tämmönen kuva, mä voin näyttää, että minkälainen tää on. Mä vähän käsittelin tätä, ettei tarvitse kaikkea tätä käydä läpi tässä. Tää on siis tämmöisen autorenkaan profiili. Halkileikkaus. No, okei. No, seuraavaksi, mitä me tehdään, niin otetaanpas tämmönen freakeri täältä auki. Joo, tää on ja uusi tämmönen, ja sitten tallennetaan tämä nimellä jollakin. Oho, täällä on hienoa. Tire. Semmosella nimellä. Okei. Ja nyt se mitä me halutaan, niin me halutaan, että tää on niinku taustalla tää kuva, että mä pystyn piirtämään sen renkaan profiilin. Eli täällä on tämmönen kuin drawing. Mutta sillä voi tehdä, ja tuolla draftilla voi tehdä, mutta mä ennemmin nyt otetaan tää image ensin täältä, koska täällä me saadaan täällä on tämmönen nappula 1, Create Image Plane. Okei. Ja täältä pitäisi löytyä jostain downloadi nyt sitten tuolta, ja siinähän se jököttää. Ja tietenkin me halutaan se XY Planeen. Okei. Näyttää vähän oudolta, mutta jos mä painan tästä kakkosta, niin, eli katsotaan suoraan päältä päin sitä, niin se on siinä. Okei. No. Seuraavaksi me vähän mennään, täällä on semmonen operaatio kuin draft. Ja tällä draftilla voi tehdä mielenkiintoisia asioita. Täällä voi esimerkiksi nyt tämän shapein tästä, tämän muodon, niin kopioida sillä tavalla. Täällä on tämmöinen polyline. Tämä aktivoidaan ja sitten ruvetaan menee tätä. Täällä nyt näkyy tämmöinen viiva. Ennen kuin tehdään mitään. Meillä on yksi pikku virhe. Otetaan toi pois tuolta. Ja tää Image Plane, niin että ne mun viivat näkyy, niin se pitää olla vähän tämän tason alapuolella. Muuten se peittää mun kaikki viivat ja mun on vaikea piirtää mitään. Eli laitetaan tähän vaikka -0,1 milli. Niin nyt se pitäisi olla huomattavasti paljon mukavampi piirtää tää polyline täältä. Katsotaanpas, pitäisi ruveta näkymäänkin jotakin jo. Joo, nyt näkyy nämä viivat. Eli mä nyt piirrän tää hyvin tälleen yksinkertaisesti, eli mennään vaan ihan. Tästä voi tehdä vaikka kuinka hirveän tarkan, mutta ei nyt mennä ihan semmosia. Eli mä nyt teen tähän vaan muutamia muotoja, että me nähdään suurin piirtein, että miten tää homma sujuu. Tietysti siinä vaiheessa, kun näitä kopioi tätä muotoa, niin voisi olla hyvä, että käyttäisi vähän aikaa tähän vaiheeseen, että saa ne kunnolla nämä muodot sinne, mutta kyllä se tälläkin tavalla menee. Ja nyt tässä kohtaa meillä on ratkaisuhetki, että halutaanko me, että se rengas on otto sisältä, niin kuin oikein rengas on vai ei. No me ei haluta sitä ottoa, me halutaan, tuossa on tuo alkupiste.
Ja nyt miten tämmöinen viiva lopetetaan, tämä polyline, niin täällä on semmoinen, täältä voi katsoakin, tuossa on O, close. Eli mä vien tämän ihan siihen päälle, siinä syttyy, jos huomaatte, että se syttyy semmoinen pieni piste. Nyt kun mä painan O-kirjainta, oho, niin meillä on täällä yllättäen tämmöinen renkaanmuotoinen lätkä. Ja se on itse asiassa lätkä, että se on plane, taso, joka on nyt jollain tarkkuudella sinne piirretty. No, seuraava asia, mitä me nyt halutaan tälle tehdä, niin on tietysti, että me halutaan tämä lätkä, me halutaan pyöräyttää sitä jotenkin. Nythän tämän, nyt jos mä katson, niin mihin kohtaan me suurin piirtein pyöräytetään se, niin tässä jos katsotaan, niin tässä on, nämä on 10, 20, 30, 40, sanotaan 40 millimetriä on tuolla kohtaa niin kuin noin. Eli tämä keskipistehän, eli nyt mitä me tälle tehdään, niin me tehdään tästä pyöräytysobjekti. Eli me pyöräytetään tätä 360 astetta, tätä kyseistä kuvaa. Eli ja tämä on vaan ihan tätä mallinnusta, eli tässä ei olla vielä niinku oikeasti niinku menossa, että se varsinainen asia tulee siinä, että miten tämä viedään johonkin 3D-softaan sitten. Okei, no nyt me siirrytään pois draftista ja mennään parttiin. Ja täällä nyt sitten, jos nyt katsoo, niin no me voidaan laittaa se vaikka 50 on tää. Mä luulen, että 50. Katsotaan nyt sitten, mitä täällä on näitä mahdollisuuksia. Eli täällä on, eli tälle me halutaan tehdä pyöräydys. Eli täällä on revolve. Yes. Ja center Y on se -50. Joo. Ja nyt sitten me ei laiteta tonne sitä. Tuohon me laitetaan 0, mutta tässä on varmaan nappula. Joo, okei. Okei. Ja 300 uusi symmetric create solid. Okei, katsotaan mitä nyt tapahtuu. Jee! Eli se pitää oikean akselin suunnassa pyöräyttää. No nyt meillä on täällä tämmönen hauska rengas, joka on pyöräytetty tänne. Varmaan huomasit, että ei tää ollut mitenkään niin kuin erinomaisen hankala. Okei, mutta mitäs hemmettiin tämmöisellä renkaalla nyt voisi tehdä? Tähän... Joo, okei. No, sitten seuraavaksi me sanotaan tälle joku nimi. Sanotaan nyt tälle vaikka nimi Tire. No, ja täällä on sitten Ctrl E, mä painan Ctrl E tältä, eli nyt mä teen exportin. Ja täällä voidaan valita, ja täällä on nyt jostain kumman syystä mulla on valmiiksi tää STL Mesh. Eli joo. Ja exportti tehdään ihan STL-formaatissa kastiin. Nyt meillä on siellä faileja, se on itse tää FreeCAD-tiedosto. Eli jos me nyt katsotaan täältä FreeCADista, niin täällä on toi on backup, eli tossa on toi varsinainen tiedosto ja tossa on sitten se meidän exportti siitä. No, seuraavaksi mä käytän Blenderia tämmösiä hommia ja generaali ja me ei näillä objekteilla, mitkä tulee tähän, niin tehdään mitään, joten mä aina teen niille delete. Ja nyt täältä vaan yksinkertaista file ja import ja STL. Ja se oli tuolla ja se oli tuolla ja se on tuossa tämä tiedosto. Tästä tulee melko kookas, jos mä nyt teen tän näin, eli laitetaan nyt vähän pienemmäksi. Tää laitetaan 0,05 vaikka scaleiksi tähän. Ja import. Se on tää. Siinä on meidän hieno rengas. Ja tälle nyt voi alkaa tekemään täällä ihan kaikkea, mitä ikinäkin haluaa tehdä tällä renkaalla. Okei, kuvioita sun muita. Okei, no tää on yksi asia. Eli miten tää homma siirretään. Eli tallennetaan STL-nä, exportti tehdään STL-nä objektista ja tuodaan tänne. No entäs jos... Okei, no nyt
poistutaan tästä. Mä en tätä viitti tallentaa, ei ole mitään järkeä toistaiseksi. Avataan takaisin toi tire tuolta. Ja nyt jos haluttaisiin tähän tehdä jotain lisää, eli nythän tähän voi tehdä vaikka mitä piikkejä sun muuta kivaa ja hauskaa, mutta entäs jos haluaa jotakin animoitua siihen? Esimerkiksi haluaisi, siis aina kannattaa miettiä, että mitkä osat tästä objektista on sellaisia, jotka liikkuu erikseen. Ne pitää sitten piirtää erikseen, kuten jos nyt haluaa tähän vaikka laittaa, no mitäs tähän nyt voisi laittaa sitten, no vaikka pieni pyörän napa tuohon keskelle, laitetaan siihen pieni pyörän napa, eli tää otetaan täältä nyt, mä tein kauhean yksinkertaisen napan, pistetään pallo sitten, niin se on yksinkertainen, ja missäs meidän pallo nyt oikeasti on, katsotaan. Tietysti nyt olisi syytä ehkä huomata, että mähän en siirrä tätä vaan tire. Eli nyt jos mä otan tässä per, niin nyt se Y saattaa jopa toimia siihen. Joo. Eli paljon meillä oli se? -50. Eikö se ollut? -50 oli se keski. Näin. Nyt se pitäisi olla se reikaan keskellä. Näin. Mutta vähän pieni on tuo pallo, eli laitetaan vähän isompi pallo sinne. Täällä on, jos katsotaan tätä palloa, niin täällä on radius 5. Voisiko olla 25? Okei. 30. No 30 on aika hyvä. Eli nyt meillä on pallo siellä, mutta jaha, no. Siellä on pallo nyt sitten. Ja nyt, jos tämmöisen nyt haluaa, että se on paikallaan, mä näytän kohta, että minkä takia olisi ehkä hyvä, että ne on erilliset objektit. Okei, no nyt viedään tästä kanssa. Nimetään täällä vaikka että hub. No, ja sit sanotaan sillekin, että export. Ctrl E on sama kuin export. Tire hub. Näin. Tallennetaan tää kuitenkin, vaikka ei me välttämättä sitä. Nyt täällä on sitten taas kerran tää FreeCAD tekee näitä varmuuskopioita, niin kuin mä aina poistelen ne sit, jos on. Joo. No nyt meillä on 2 objektia siellä. Meillä on se pyörä ja sitten meillä on se pallo sinne keskellä. Joten tää hommahan menee nyt näin, että me otetaan täältä file, jälleen kerran, import ja STL. Ja sitten mennään tänne näin ja sitten haetaan täältä FreeCAD. Ja tässä on nyt nämä 2 tiedostoa. Toinen on niinku se itse tire, hub ja toinen on tire. Ja se oli 0,05 oli se hyvä skaalaus tässä. Otetaan nyt se rengas taas kerran sieltä ekana. No ei nyt tullut rengas, tuli se pallo, mutta ei se mitään haittaa. Nyt otetaan sitten varsinainen rengas. Import ja STL uudemman kerran ja tire hub, tire. No nyt meillä on tää täällä ja niinku, nyt varmaan huomaatte, niin näähän on just siinä samassa asennossa, missä ne oli siellä. Mutta tässä on nyt tämmönen juttu, varmaan huomaatte kanssa, että näähän on niinku ihan pielessä niinku, tämmöisen haluaa tällaisen objektin, että se on täsmälleen tuossa keskellä. Ja ei muuta kuin valitaan ne siitä ja katsotaan, että siirretään niitä vähän. Katsotaan nyt vaikka toi. Että mitä täällä on. No siis sen keskiö on nyt ilmeisesti 50 pakkasen puolella. Katsotaan nyt sitten, onko se nyt tää Y? Ei, vaan se on Z, kun se on perhana. Ei, kun se on... Mitä? X? Ei kai. Ei. Kuka sakseli sen? Kyllä se nyt Y pitäisi olla periaatteessa. Ei kun rotaatio. Y tosta noin. No, eli periaatteessa täällä on nyt 2,46 eli 2,5. Nyt se on täsmälleen keskellä ja se pitäisi olla niin kuin joka suhteessa keskellä nyt. Okei.
Joo, jos renkaalle käy noin, niin huono homma. Okei, eli nyt se on siellä keskellä, niin tässä nyt joutuu sitten varmaankin siirtämään se Oricon esimerkiksi. Tästä voidaan laittaa set Origin, niin laitetaan se siihen keskelle. Ja sitten tälle tehdään samma på svenska, eli tää kanssa, niin 2.5 se nyt on sitten tohon noin. Ja set Origin. 3D-kursor, se on siinä aina nollassa. Se kursorihan voi siirtää mihin ikinä haluakin, mutta nyt meillä on täällä 2 objektia, jotka on ihan näin. Ja laitetaan tälle renkaalle vähän, siis näissähän on sellaisia kuvioita, että nythän, no mä en rupea tätä blenderia nyt tässä käymään läpi, mutta tällä tavalla pystyy näitä objekteja siirtämään tänne blenderiin ja ne menee samaan paikkaan, missä ne oli siellä FreeCADissäkin. Eli ne voidaan laittaa jos ne on jotenkin tekemissä toistensa kanssa, niin ne kannattaa jo sillä tuolla FreeCADissa laittaa keskenään oikeisiin paikkoihin niin, että kun ne tuodaan tänne, niin ne on helposti täällä oikeissa paikoissa. Okei, no tämmösiä. Ja mä en nyt tätä tallena, don't save. Mä haluan näyttää, että mitä kaikkea tämmöisellä voi tehdä. Poistetaan noin tuolta ja katsotaan nyt vaikka, tää on FreeCAD-projekteja, mitä mulla on tässä, mutta mulla on täällä Blenderissä on tämmönen kuin Asset Library. Täällä on kaikkea kivaa. Me voitais katsoa täältä vaikka, mikähän olisiko kitara hyvä? Kontrabasso. No joo. No tää ei ollut kauhean hieno. Eli tässä on tämmönen kontrabasso on tehty juurikin tällä tekniikalla. Jos huomaatte varmaankin, että tämähän on hyvin miten mä nyt sanoisin, askeettinen. Mutta ei se ton kummempi tarvi olla, kun tekee. Tietysti sitten kun lähtee tekemään jotain oikein viimeisen päälle filmaattista. Katsotaan, olisiko mulla täällä jotakin hyviä. Täällähän nyt on vaikka mitä sitten muun muassa. Tämä kyllä pitäisi olla kondeksissa. Tässä on mun Jyrsi. Mutta tähän on laitettu vähän lisää, eli täällä on tämmösiä luita. Eli tätä saa sitten animoitua kanssa oikein kunnolla. Eli tää nyt ei näytä miltään, mutta laitetaanpas toi. Niin sit se rupeaa jo joltain näyttämäänkin. Joo, tässä on kaikenlaista. Eli eihän tää nyt mitenkään Jyrsimen näköinen ole, mutta ei ollut tarkoituskaan. Okei. Mutta tääkin on tehty FreeCADissa ensin ja sitten se on tuotu tänne ja sitten on pikkasen pyöristelty muotoja. Täällä on mahdollisuus sculpting, tämmönen näin, niin tästä voi pikkasen sculpt mode, mitä varten tää ei nyt suostu. Hallo, onpas tää nyt. No sillä voi kuitenkin, tällä ohjelmistolla voi näitä muotoja pyöristellä ja laittaa vähän parempaan asuun. Ne nimittäin on aika kantikkaita, kun ne tulee sieltä FreeCADista. No, tämmönen. Tällä tavalla siis tehdään FreeCADissa objektit ja sitten siirretään ne vaan johonkin haluttuun animointisoftaan. Nythän tää STL on muuten kaiketi, mulla ei ole 3D-tulostinta, mutta käsittääkseni tää STL on formaatti, jota 3D-tulostimet muun muassa tukee. Tässä oli tämä esitys siitä, että miten mallinnetaan ja siirretään ne mallit sitten 3D-softaan. Voi myöskin siirtää 3D-tulostimeen, jos haluaa. Yes. Jaha, no niin. Siinä olikin sitten kaikki tällä kertaa. Joo, eli se
latupassi, niin niitä on 2 kappaletta tuolla ihan originaalipakkauksessa pattereiden kaikkinen päivineen. 2 kaveria, 2 henkilöä, jotka ovat arvanneet oikein sen työkappaleen painon, mitä mä tuossa esittelin, niin saavat kyseisen laitteella, mistä ne postiin ja tulee. Toki tällä hetkellä Suomessa on AKT-lakko, joka tarkoittaa sitä, että ne ei lähde yhtään mihinkään ennen kuin se lakko on ohi. Mä hengessä ja juuressa, siis hengessäni, toivon, että ne sais sovinnollisen lakon, ettei se nimittäin vähän vaikeuttaa tuon postin kulkua ja kaikkea muutakin. Sitten eipä siinä mitään. Nähdään sitten ensi jaksossa. Ja nyt naisen avoin ehdotuksille. Jos joku jakso katsoo näin pitkään tänne loppuun asti, niin tässä olisi nyt mahdollisuus siihen, että voi kokeilla ehdottaa mulle jonkun kulttuurin musiikkia, mitä mä voisin seuraavaan jaksoon ujuttaa. Siellä on Irlanti on käsittelemättä, Englanti on käsittelemättä, Skotlanti on käsittelemättä, Australia, eli aboriginaalien musiikkia. Australiassa on nyt toki muutakin, mutta ennen kaikkea aboriginaalien musiikki on aika mielenkiintoista. Ja sitten mahdollisesti Pohjois-Amerikan Intia nyt voisi olla aika mielenkiintoinen. Sieltä löytyy aika erikoisia luovuksia, mitä nämä ovat tehneet. Ja, haastavaahan näissä on tietenkin ne soittimet, jotka ei todellakaan ole kromaattisella asteikolla aina. Että esimerkiksi aboriginaalit eivät tienneet mitään kromaattisesta asteikosta, kun ne 30 000 vuotta sitten lähti säveltämään näitä. Ei muuta. Seuraavaan kertaan sitten. Laittakaa niin tonne kommentteihin alle mitä ehdotuksia, jos tämä asia on teistä tärkeä ja jos haluatte jotakin kuulla. Ja pistää mun soittotaidon koetuksena. Se on oikeesti kiinalaisten nuottien lukeminen oli very interesting, erittäin kiinnostavaa. Joten seuraava kertaa sitten. Hei hei! Kylläpäs